Yes. No niin, terve, moikka Nöpö Felix. Miau. Okei. Okay. Yes. Mitäs äijä? Mirr. Mm-hmm. No niin, sä ootkin tänään oikein erityisen söpö. Mä oon kissa. Okei, okay, onks... Mä oon menossa Virpomaan naapureille. Okei. Okay. Mut Roope, no? Kun kissat aina tarttis kaverin mukaan niinku noidan, kun ne menee Virpomaan. Oh, jaa. Haluisit sä, että mä tuun sun noidaksi? Joo, musta oisit tosi hyvä noita. Jaa, kun mä oon niin hyvä näyttelijä vai? Ei, kun niin moni haluais polttaa sut roviolla. Totuus tulee lapsen suusta. Mennään. No niin. Täällä asuu Ahola. Okei. Okay. Niitten tytär Mia on mun lapsenvahti. Roope Salminen, wow. Miau. Läpä Felix. Nyt Virpon varvon tuoreeks, terveeks, tulevaks vuodeks, vitsa sulle, palkka mulle. Tolle. Ei mulla mitään karkkia. Sä voit antaa rahaa. Ei mulla oo. Mä näin, kun mun isä maksoi sulle 150, kun sä hoidit mua torstaina. En mä nyt sulle anna. Voi voi. Sit totuuden on varmaan pakko tulla lapsen suusta. Sun äitiä varmaan kiinnostais tietää, että sä poltat tupakkaa salaa. Ja että sulla on poikaystävä, jolla on tatuointeja. Mistä sä? Et kerro mun mutsille. Hei. Nyt otat nää ja lähet menee. Tos puuttuu 50. Moi moi Roope. Hei, Nöpö Felix, sä et voi tällä tavalla kiristää ihmisiä pääsiäisenä. No kun se olisi kuitenkin vaan tuhlannut noin rahat tupakkaan. Mä ajattelin vaan sen terveyttä. Yes. Täällä asuu Rouva Koivunen. Okay. Se on vanha. Esko Salminen ja Pikku Felix. Hyvää päivää, Rouva Koivunen. Voi kulta pieni. Sano vain Iiris. Hän on niin kohtelias. Mitä? Hyvä rouva Iiris. Halusin vain tulla toivottamaan teille siunattua ja pyhää pääsiäistä. Voi rakas lapsi, sinä olet hyvä sydämisin ihminen, jonka minä tiedän. Tässä sinulle vähän namuja. En minä tarvitse, pelkkä hymynne riittää. Voit sä vielä muutaman laittaa? Noin. Tulen ensi viikolla auttamaan teitä verhojen vaihdossa. Jos ehdin, kun mulla on niin paljon vapaaehtoistyötä tuolla seurakunnassa. Jumalan pieni enkeli ja Esko. Siunattua pääsiäistä. Moi moi. Nöpö Felix, mä oon pikkusen yllättynyt. Sähän oli todella hyvä käytöksenä häntä kohtaan. Mä oon lapsi, en tyhmä. Tällä vauhdilla mä oon Rouva Koivusen testamentissa ennen juhannusta. Täällä asuu Pietilät. Aha. Vaikuttaa siltä, että Pietilät ei ole kotona. On ne kotona. Ne on vaan tosi pihejä. Mut oota vaan. Virbon varbon avatkaa, muuten laulan. La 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 la. Nöpä Felix kiltti, jätä meidät rauhaan. Vie kaikki karkit, mut etä rauhaan. Toimii joka vuosi. Okei. Okay. Sun näyttää olevan sen verran paljon tuota karkkia tuolla, että eiköhän nämä virpamiset ollut nyt tässä. Niin kun mennään vielä yhdelle ovelle, Roope. Yhdelle viimeiselle? Joo. Okei, viimeiselle. Tänne muutti uusi perhe. Helppoja uhreja. Mitä? Moi. Isä sanoi, että mä en saa puhua kerjäläisille. Me ei olla kerjäläisiä, kun me oltiin tulossa Virpomaan. Ai noissa vaatteissa. No ei ihme, että teillä on noin vähän karkkia. Miten niin? Koska sä oot yhtä vakuuttava kissana, kun toi on näyttelijänä. Hei. Mun isä on Ylellä töissä. No mun isä on töissä maikkarilla.
kuulemma paljon isommat projektikohtaiset palkat. Hei, mä voin vähän auttaa sua näitten isompien karkkien kanssa. Ai, miksi? No kun ne ei kuitenkaan mahu sun suuhut, kun sun hampaat on niin isot. Hei, kuule tyttö, mä en tiedä kuka sä oot, mutta pitäisikö sun pikkusen miettiä sun käytöstapoja? Pitäisikö sun vähän miettiä tuon sun elämää? Sä oot noidaks pukeutunut keski-ikäinen mies, jätkä löydä oman ikästä seuraa. Kuka sä oot? Mä oon Söpöfanni. La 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 la. Nyt mun täytyy sanoa, että mä en ole koskaan tavannut tyttöä, joka olisi noin omahyväinen, ilkeä ja narsistinen. En mäkään. Mä oon rakastunut. Mitä?